Kantikas särmikäs ajatus oma, Minnalla ideapa parsis on. Kenellä on kantia niin kuin on Minnalla, kellä on kantia pysyä pinnalla. Näytelmät, novellit, lehtipalstat, suomeksi kääntyivät tarinat nasta. Kantin kynästä aatokset monet, tänäkin päivänä omakses koet. Ajatus ei Minnalta mennyt jäähän, sanat soijuu sulavasti kynän päähän. Suomen sanat soikoon kunniaan, oma kieli se on meidän aijaa. Minnan aikanainen oli siinä jamassa, että käsityöt ne olivatkin avainasemassa. Kieliä kyllä sai tytöt opetella, mutta poikien vain opinnoilla täyttyä sai olla. Silpä Minna sanoi kiitos ei. Tytötkin kohteille Minna, Minnakkaat vei. Tytöt ja pojat nyt koulussa samassa, opintonsa saa alkaa samassa jamassa. Se, kellä älyä ja tahtoa löytyy, opiskella saa ja kaikki siitä hyötyy. Koulutusta yhteiskunnan täytyy nostaa, Minna tiesi sitä, ei voi rahaa nostaa. Tiesähän taisteli läpi harmaan kiven, vallassa on nyt meillä siis järjen hiven. Minnalta opimme ei aina voi voittaa, mutta ilman taistoa ei saa luovuttaa. Ota pohjat käsin, ota vähän riskejä, et joudu hoitamaan vaan ravintolta tiskejä. Hyvät ideat tänne loppuun kunnialla, niin elämän pelissä voitat satanolla. Tahtonsa läpi taisteli kyllä. Siitä voidaan oppia, että kestää pinnaa. Hausekka Hehkuvainen, kirjoittaja nainen. Kantin nimi osa historiaa, taso arvo, ei vain utopiaa. Hausekka Hehkuvainen, eurooppalainen kirjoittaja nainen. Kantin nimi osa historiaa, tasa arvo ei vain utopia.